Rakennustyömaa talvella. Kaikki on jäätynyt yön aikana. Kivikovaan maapohjan ei kaivuri pysty. Rakennusurakoitsijan on kohdattava rakennustyömaan seisokki. Aikataulut pettävät, sakko sopimuksen rikkomisesta ja imagohaitta. Wacker Neusonin huipputeknologian asioista jää saa kyytiä. Paikallislämmitin sulattaa maaperän. Dieselgeneraattori tuottaa tarvittavan virran. Se antaa tarvittavan virran lämmityspolttimen ja pumppujen käymiseen. Nämä johtavat vesiglykoliseoksen kokonaispituudeltaan 700 metriä pitkään letkuun. Tankki riittää noin 130 tunnin jatkuvaan käyttöön. Paikallislämmittimen voi asettaa suoraan käyttöpaikalle. Kun lämmityspoltin ja pumput on kytketty päälle, tulee työntekijän vain säätää nesteen tuleva lämpötila. Laitteen maksimiteho on 82 astetta. Lämmitysletkun voi asettaa suoraan maaperään. Letkujen välin tulisi olla 30-45 senttiä. Sitten maaperään ei jää routasaarekkeita. Tähän asti sulatusmenetelmät lämpösäteilyllä ja katoksilla päästivät ilmaan jopa 85% käytetystä energiasta, kun taas paikallislämmittimen lämpöhävikki on vain 6% optimaalisissa olosuhteissa. Rakennusurakoitsija säästää energiaa ja säästää ympäristöä. Paikallislämmittimen letku riittää jopa 400 neliön alalle. Kone pumppaa lämmitetyn vesiglykoliseoksen letkun läpi. Neste päätyy lopuksi takaisin lämmityspolttimeen. Se kuumennetaan uudelleen ja pumpataan letkun läpi. Eristyksen parantamiseksi pintalämmitteinen letku tulee peittää erilaisilla eristyskerroksilla. Ensin vesihöyryn esto tavallisella muovikalvolla, se pitää maaperän kosteana. Lämmitystä tuetaan optimaalisesti Wacker Neusonin erityisillä eristyspeitteillä. Sen pystyy kantamaan helposti yksin, koska se on niin kevyt. Sen eristysominaisuudet vastaavat 5 tähänastista peitettä. Sitä kautta käyttäjä säästää työaikaa, varastointitilaa ja kuljetuskustannuksia. Peitteelle kannattaa asettaa painoja, ettei kylmä ulkoilma pääse eristyksen alle. Lämpö johdetaan suoraan maaperään. Siten routa sulaa monin kerroin nopeammin kuin tähänastisissa lämpösäteilymenetelmissä katoksen kanssa. Ja vielä yksi etu. Lämpö pääsee maapohjan syvimpiin kerroksiin. Laite toimii moitteettomasti, kun katolla oleva merkkivalo palaa. Wacker Neusonin paikallislämmitin on todellinen monitoimija. Vaihdettavan peräkoukun ansiosta sitä voi vetää sekä kuorma-auton että henkilöauton perässä. Nostosilmukat katolla mahdollistavat helpon kuljetuksen. Kun lämmittimen käyttö on loppunut, sähköinen vintturi kelaa 500 metriä letkua 20 minuutissa. Maaperä on sula. Kaivurin kuljettaja voi jatkaa töitään. Rakennustyömaan seisokki kesti vain päivän. Kaikki tämä ei olisi ollut mahdollista ilman maaperän lämmittäjää, joka nopeutti projektia huomattavasti. Wacker Neusonin laite pystyy paljon muuhunkin. Tässä hallissa betoni valettiin ja tasoitettiin jäätävissä lämpötiloissa. Lämpömittari näyttää 3 astetta. Betoni tarvitsisi kovettumisen useamman päivän. Tämä esimerkki osoittaa, kaikki sujuu nopeammin paikallislämmittimen avulla. Betonin jälkikäsittelyn lämpötila on 35–50 astetta. Toisin kuin jäätyneiden ulkopintojen sulatuksessa, betonin jälkikäsittelyssä levitetään ensin vesihöyryn esto. Siten maaperä ei kuivu ja halkeile myöhemmin. Betoni voi tällä tavoin kovettua tasaisesti. Lämpö pääsee myös tässä syvälle betonin sisälle. Wacker Neusonin eristyspeitteet takaavat parhaat eristystulokset myös betonin kohdalla. Paikallislämmittimen ansiosta betoni kovettuu muutamassa päivässä. Käyttäjä säästää aikaa, rahaa ja energiaa. Normaaleissa olosuhteissa betonin tarvittavaa kiinteyttä ei olisi saavutettu niin nopeasti. Paikallislämmittimen ansiosta betoni kovettuu kuitenkin nopeasti ja työ voi jatkua. Projektin nopeuttaja
hoiti homman kotiin. Optionaalisen lisävarustuksen, esimerkiksi letkurummun, Wacker Neusonin eristyspeitteen ja pumppupaketin ansiosta lämmittimen käyttökohteita voi laajentaa. Paikallislämmittimet sijoittuvat Wacker Neusonin laajaan lämmittimien ja ilmankuivainten tuotevalikoimaan.